Tässä on alamäkitunka tässäkin jo jarrupalat kovilla. Mä veikkaan, että tuolla toiltyy vielä julkimpaakin. Ihan eteen mieli ajaa tommosta. Ollaan päästy kohti jo melkein puoliväliin laskua. 490 metriä. Se on kohtuullisen kokonainen vesiputtous tuolla. Mutta hei, lähdössä tuli mieleen, että mäkin oli keskustelua näistä kengistä näistä. Mulla on Shimano MV702. Mä skippasin sen edellisen version 701 sen takia, koska niissä ei ollut paikkaa varvaspiikeille. Ja mäkipää meinasin, että hänellä ei ole kyllä ikinä ollut tarvetta varvaspiikeille. Että ei oo vissiin sitten mäkipää käynyt ainakaan täällä. Se ei tarvitse pelkästään niin ylämäkitunkkaamisen, vaan myös alamäkitunkkaamisen ihan jarruksi. Ja siis ihan vinkkinä, että jos semmoisia tulette ikinä käyttämään, niin noissahan on semmoiset niinku lattapintaiset tai lattapäiset tai jotkut vastaavat hyvin matalat ruuvit yleensä, niin ne saman tien pois, kun ne vielä saa pois sieltä. Koska kun niitä käyttää niitä kenkiä, niin ne alkaa muotoutua äkkiä ja ne pääsee semmosiksi, että niitä ei saa enää auki kuppaa. Ja sitten vaihtaa siihen semmoset kultit tai jotkut piikit, mitkä saa helpommin pois. Mä oon pystynyt ihan peruskultit, niin se on ihan standardi kierre. En kuuluuko sinne, mutta täällä tuulee. Ajattelin ottaa vaan video siitä, että tämä on TH-hommisikin aika jyrkkä blogu. Mutta tällaisiaan tuli vielä tuuli tähän päälle. Tuleeko se myötä tuuli? Pääsee helpommin alamme. Leiko tiukat switchbackit, tässä pitää niinku ihan oikeasti niinku miettiä, että miten tästä pääsee pyörällä alas. Tai siis pyörän kanssa. Tuolta, välillä tuo tuuli puhaltaa niin kovissa puuskissa, että mennään tempassa pyörän mukaan, niin se ei ole kovin kivaa tämmössä paikassa, missä tippuu saman tien parikymmentä metriä alaspäin. Tämä ensimmäinen on päästy ohi, se oli ehkä kaikista pahin. Mä en tiedä, on tuo seuraavakin aika jyrkkä. Mä kuvan nyt niin aika lailla suoraan alaspäin. Ja kohan me päästiin jyrkimmät sytys pois. Tuossa oli joku pikku mökkikin tuossa äsken, mutta en jaksanut käydä katsomaan mitään siellä. Olisi ollut tarjolla. Mutta niin, mä oletin, että sää olisi paljon pahempikin, mutta tosiaan just tuossa äskeisessä jyrkimmässä kohdassa, niin siinä olisi satanut ja se olisi ollut niin liukasta vielä päälle se pikkusen irtoileva sora, mitä siinä oli. Niin se olisi ollut jo oikeasti aika vaikea paikka. Ollaan 260 metrin korkeudessa ton mukaan. Ei no kartan korkeus kerrotkaan kovin kaukana näitä olevan. Aivan mukava rentoa ajettavaa tänne. Ei saa taas tällä vielä. Kyllä puu on. Puu poikki siinä. Onko tän noin? Mukava rentoa ajettava. Saatko isomman vaihteen? Kiitos. Noin. Seuraavat puut. Mukava rentoa ajettava. Puitten ylityksellä pitää perua tosissaan, ettei tuo hätäkokis kuole tuolla. Ja tein nimenomaan se pulloteline ja kiinnitykset rungossa hajuossa myötä. Oho, ei päästykään vielä asettamaan suoraan tuota jokivartta, vaan piti kiivetä ylös ja sitten laskeutua alas. Ja mennä tämmönen riippusilta. Tai siis mennään nyt. Onko tää liukas? Ei tää oo liukas. Poliisia viimeisiä sanoja. Mutta sen verran on hutera, että ei tee mieli ajaa. Jännä, että ne tekee tämmösen kannen näin ohuesta lauasta. Taisi se joku syyntää, mä en ymmärrä. Ihan sama. Hyvä, että on silta. Ja sitten näköjään on taas tommoista flow-polokua. Mä tosiaan erehyin luulemaan, että olis päässyt vähän isommalle tielle ajamaan. Carmeni sanoi tuossa aiheessa, että mitähän se olisi ollut 3 kilsaa sitten. Että
Tässä Garminista näkyy noin 3 kilsaa sitten, että alkaa Unknown Gravel Road. Se on tämä. Onhan tää nyt siis tie, ihan selvästi rakennettu ja näin. Nyt sen tätä ihan ajaa, mutta olen tuolla välillä melkoista louhikkoa tälläkin tiellä. Ei marotaan. On kuitenkin aikamoisia kiviä tuolla piilossa, vaikka tää jossakin vaiheessa onkin niitetty. Aika olla sen verran märkää, että pitäis varmaan pistää sadekamppeet päälle. Mutta niin, mä se jotenkin järpäänä haluais odottaa, että tullaan siihen parkkipaikalle. Niin, tässä näkyy tätä rakennettua tietä. Se on ihan selvä koroke tässä uoman ylityksessä. Läpi. Päästään tien läpi. Tuohon noin. Vettä tulee ihan kivasti. Täällä oli tämmönen narisevä vessa. Joo. Ylibardun korulaa se eka 4 luokkalaista on maailma. Hienoja taideteoksia. Tässä on vähän syyä. Vähän pelottaa, että tuonne tuli oikeassa jalakaan väkiä alle, niin rakko. Huhhuh, tulipa sinä vettä. Joo, ei kerennyt ihan hirveästi analysoida vielä tuota äskeistä pikkuseikkailupätkää tuossa, kun siellä laavussa piti saada ruokaa laavussa, kun siis vessassa piti saada ruokaa ja siellä tuuli siellä vessan sisälläkin niin paljon, että ei meinannut pysyä tavarassa paikalla. Lensi ainakin pari ruokapussia kertaalle lattialle ja samoin hanskat. Nyt kun täällä alkaa taas tuulemaan. Olihan se hieno reissu. Jumalauta. Pompa oli tuossa laittanut viestiä, että jossakin oli, jos on löytynyt sitäkin lainauksesta, never take your bike here, it's awful. Ja se alakupätkä siitä Nordkalotten reitistä vai Kungsleden, niin vaan kumpi sen toi, en tiedä. Niin se on kyllä semmonen, että sinne ei kyllä jumalauta kannata, ei, en mä tiedä kannata sinne mennä edes kävelle. Niin vaikeeta oikeesti paikotellen päästä eteenpäin. On se siitä ihan kiva haaste varmaan niinku vaelluksena. Välillä siellä oli niinku semmosia pätkiä, että pystyi ajamaan 2 metriä ja sitten tosiaan niinku piti miettiä 2 minuuttia, että miten seuraavasta kohdasta pääsee. Silleen ettei vaikka kuole. Mutta sitten kun pääsin, niin sen lapsiohjelman jälkeen sinne tunturin ylängölle, niin jumalauta, että sillä oli upeeta. Ja kovaa tuuli. Siellä ei tosiaan sitä, niin oikeastaan sitä vettä ei juurikaan tullut ennen kuin ihan 2 kilsaa ennen kuin pääsi tuohon tielle, niin alkoi se tulla sitä vettä ja kaivoi sadettakin ja laitoin sitten vielä tuolla vessassa sitten sadehousutkin jalakaan. Laitoin tuolla vessassa siis sadehousutkin jalakaan, niin ensimmäistä kertaa tälle reissulle tuleepa näilläkin ajettua sateessa. En ole siis näillä sadehousilla ajanut koskaan sateessa. Ainakin vielä ne pitää. Tämä ei ole ihan täydellinen fitti nämä vaudet. Vaudet on silleen kiva, että ne ainakin väittää olevansa ympäristöystävällisiä ehkä firma. Eikä ne ole myöskään paha hintaisia. Nämä maksaa joku, olisiko ollut 6 vai 70 nämä pöksys. Ja moni noista, niin mä aika monesti majoittanut noita warm showersin kautta pitkän matkan pyöräilijöitä. Pyörämatkailijoita, jotka ajaa, mä sain just tässäkin vaikka Saksasta nurkkappia takaasta tällaisia. Yllättävän moni on tykännyt vauden kamppeista. Kokeillaan nyt. Joo, tässä ois nytten niinku semmoista lyhintä reittiä. Ei lyhintä välttämättä. Semmoista niinku järkevää, niinku muiden ihmisten mielestä järkevää reittiä Troms. Tää on 180. Maali. Sehän vois vielä rykästä tästä, jos haluaa, että ois aika lailla keskiyöllä perillä. Vähän riippuu siitä, että minkälainen sää on, minkälainen tuuli, minkälainen jaksaminen sun muu. Mutta tällä hetkellä on fiilis vähän semmonen, että vois vaikka etsiä jostakin jonkun hotelli, huoneen, jossa on kylpyamme, ja mennä sinne lillumaan 5 tunniksi. Sitten se on aamulla hyvä aamiainen ja katsellaan jostakin sitten jotakin kautta itsensä maaliin.
Miltä semmonen kuulostaa? Katso nyt. Tuossa on reilun parinkympin päästä on. Onko niinku 25 kilsaa. Ensimmäinen kylä, jossa on joku kauppa ja tämmöstä. Niin. Istahdetaan vähäksi aikaa sinne ja lataillaan vähän virtaa. Kun tuli kuvattua tuolla tunturissa niin paljon, että alkaa kännykästä loppua aakko. Eikä viite nyt vielä niinku ihan tälle märkänä ruveta kaivamaan tuohon lataushommia kiinni tuohon dynaamoon tässä vielä. Toimishan sekin, mutta kun ei ole niin hätää. Ei ole hätää mihinkään ja ei se akku kuitenkaan ihan heti vielä loppu. Ja on mulla varapuhelinkin. Niinkö tässä kiire? Mikä päivä nyt on? Onko nyt torstai?